Morjesta! Tänään olisi luvassa tämän 2000 wattin napamoottorin vaihto. Joo, mä vähän auttelin tuota purkua joku. Mä oon tämmönen malttamaton tapaus ja tällä kertaa tuo keli ei oikein meitä suosi, eli voi alkaa tulla vettä ihan milloin vaan. Mutta juu, no tossa on vanha moottori, tuossa on uusi. Mä nyt alkuun kerron tästä napamoottorista, mihinkä mä päädyin. Elikkä tämä on, niin tästä mallimerkinnästä näkeekin, tää on 60 volttia, 2000 wattia ja tuo 50 B tai siinä voi olla H tai mitä ikinä, niin tuo tarkoittaa sen moottorin leveyttä. Eikä tuo 50 milli moottori tuolla tämän sisällä. Elikkä no mä toivoin, että tää olisi ollut 60. Elikkä mä etin näistä netistä tietoa näistä napamoottoreista. Ja tämähän on 8 tuuman tämä vanne. Elikkä jos tämä oikeasti olisi 2000 wattin tämä napamoottori, niin tässä pitäisi olla 60 millin moottori. Ja tässä on 50 milli. Elikkä ton 50 millin perusteella tässä olisi 1500 wattin moottori tämä oikeasti. Elikkä näin mä siis oletan nyt. Mä etin näistä aika paljonkin tietoa. Ja mä en tosiaan tiennyt, että mikä tämä oli ennen kuin mä tämän tilasin. Niin tämmönen se tuli kumminkin. Tää on tosiaan sieltä Rollboysilta. Jos jotakuta kiinnostaa, sieltä tosiaan tilattu. Ja sieltä näitä sai 1000 wattisia ja 2000 wattisia. Mä totta kai otin ton 2000 wattin mallin sitten. Koska tuolla on se 3000 wattin moottori, mikä me viimeksi laitettiin. Mutta tämä siis luultavasti on 1500 wattin oikeesti, eikä 2000 wattin. Se mua vähän harmittaa nyt tässä, mutta no, eipä sille mitään maha. Ja tää vanha moottori, täällä periaatteessa voisi olla kans 50 milliä leveä moottori tässä näin. Eli tässä on joko 40 millinen tai 50 millinen. Mä en nyt en ole ihan varma kumpi tässä on. Mutta siinä on siis jompikumpi. Elikkä tuo vanha moottori voi olla periaatteessa ihan yhtä järeä kuin tämä uuski. Niin kuin tehon kestoltaan. Et se mua tässä vähän niin kuin harmittaa, että oliko tästä vaihdosta nyt mitään hyötyä. Kyllä mä veikkaan, että jotain hyötyä sitä on, mutta no, sehän nyt selviää tässä kohta. No, mä toin tähän puntari. Punnitaan nuo nyt. Mä haluan ihan vaan tietää, että olisiko tuo painavampi kuin tuo ees. Tai jotakin, että me voitaisiin olettaa, että tämä olisi parempi. Mutta mä sanoisin, että tuo tuntuu kevyemmältä tää uusi kuin vanha. Et semmoista. Mutta joo. Katsotaan se seuraavaksi ja katsotaan sitten sitä asennushommaa. No niin, meillä on tässä puntari valmiudessa. Erittäin tarkka varmastikin, mutta sillä nyt ei ole niin merkitystä. Mitäs tää näyttää? Sellainen 14,5 kiloa. 14,5 kiloa. Suurin piirtein. Että joo, tää nyt on se. Painoin tää uusi. Että katsotaan sitä vanhaa. Että mitä se näytti. Se tuntuu aina kun mä käsipuntarilla ja testasin, että se olisi niinku pikkasen painavampi. Mutta sehän voi valehella. No eihän se valehtele. Tämä on 16 kiloa. Elikkä tämä on no ainakin yli kilon painavampi tämä vanha. Tämä on vähän niinku juu, nyt semmoista. Mä oon nyt vähän epäilyttää että uuden moottorin kanssa, että voiko se olla hyvä. No, ainakin
paino aina kevenee, tuo nyt paino vähenee, kun tuon moottorin vaihtaa, jos ei muuta. No, sehän nähdään kohta, että mitä tapahtuu. Eli mä tuosta ruosin jarrulevy irti. Tuo se näkyykin. Se tulee tähän ja se menee heittämällä. Ja tämän takia mä nyt halusin justin tämmöisen samankokoisen vanteen. Eli näitä moottoreita olisi saanut 10-tuumaisia, tai mitä mä nyt netistä katselin, niin 10-tuumasiakin olisi saanut, mikä olisi niin mennyt tähän heittämällä. Mutta tämä jarru oli semmonen, että tuo jarrulevy ei ole sopinut siihen uuteen sitten enää. Että niissä oli niinku, oliko ne 3-pulttisia yleensä justiin ne 10-tuumaiset vanteet sitten. Tai nämä moottorit, niin eikä olisi pitänyt hommata eri jarrulevyjä. Sitten varmaan olisi tämänkin joutunut vaihtaa uuteen tää jarrusatulan ja en tiedä mitä muuta kaikkea olisi joutunut tekemään sitten. Mutta se 10-tuumainen, sinnehän mahtuisi isompi moottori. Niin semmonen olisi periaatteessa voinut olla parempi ratkaisu kumminkin nyt kun vertaa tähän 8 sitten. Mutta no, katsotaan nyt, että oliko tää nyt huono vai hyvä investointi. No niin, ja moottori on asennettuna. Elikkä se tuli nyt 2 pultilla kiinni, eli täällä on tämmönen 6-pultti. Ja täällä on samoite. Sitten tuo johto tuli tänne alapuolelle. Tai niin se oli nimelmästi samalla lailla. Niin se varmaan kuuluukin olla. Sitten tässä on sellainen juttu, että jos nuo pultit yhtään löystyy, niin tuo moottori pystyisi alkaa pyörimään. Eli siellä on täällä semmonen hahlo. Miten näkyykö tästä? No tuolla näkyykin tuo hahlo, että se menee tonne vaan pelkästään yhdessä asennossa. Tähän näin. Sen pitää tätä alakautta niinku, tai täältä niinku sujauttaa se. En näkeekö sitä mitenkään, mutta tuo nyt sitten estää sen moottorin pyörimisen. Sehän olisi paha paikka sakas tuo moottori pyörimään ja tuossa on kuitenkin johtoa kiinni ja kaikkea, niin ei olisi hyvä homma. Sitten mä pistin nuo jarrut, eli tuo jarrulevy tuli tonne kiinni 6 pultilla. Ja tää satula, tästä on 2 pultilla kiinni. Kaikki on 6 koloja tässä nuo pultit. Ja sittenhän tämä onkin tässä. Sitten on ne sähkökytkennät. Elikkä täällä on tää halli. Elikkä tämä liiti kiinni vaan. Ja sitten on nuo vaihepiuhat. Ne on tuossa kytkettynä jo. Ja se oli siinä niinku sitten tässä tämä homma. Elikkä nyt meidän pitää tehdä taas tällä valkoisella piuhalla, että saadaan ne vaiheet taas sinne oikeaksi, tai tuo ne automaattisesti laittaa oikein, niin tehdään se homma vielä. Eli katsotaan, että alkaako tuo rengas pyörimään kumpaan suuntaan, ja sitten kun pyörii oikein, niin sitten tämä on valmis. Elikkä just sama homma kuin viimeksi. Tuolta tuo johto kiinni, täältä virrat päälle. Ja se pyörii aivan oikein. Sitten vaan täältä johto irti. No niin, ja oltais taas valmiina testiajolle. Mä oon vähän kyllä skeptinen nyt tuon uuden moottorin suhteen, mutta no, katsotaan miten tää pelittää.
Sitten tuloksien pariin. No niin, nyt olisi koeajo suoritettu ja joo, olihan se parempi. Eli kiihtyvyys oli parempi, no huippunopeus oli oikeastaan sama, että ihan niinku pikkasen ehkä parempi. Mutta tuossa oli semmonen jännä juttu, että kun kaasutti, niin siinä oli puolikaasua tyhjää, sitten se nykäsee oikein kunnolla ja sitten loppukaasu on taas oikeastaan tyhjää. Et se on niinku on-off kaasu nytte. Elikkä mä en ymmärrä, että hajosko muuta nyt tuo kaasukahva vai onko se moottori vaan semmonen, että se on ihan hirveä äkäinen. Että se on lähes niinku on-off. Eikä nyt se niinku meno on semmoista tökkivää. Eikä kaasu pois, kaasua lisää. Ja se on niinku tosi pieni, siinä niinku kaasun puolivälissä on se tavallaan se ottava osuus siinä. Tässä on aika jännä homma nyt. Että mä nyt tutkin ton kaasukahvan seuraavaksi, että onko siinä joku ongelma. Että voiko se vaan olla, vai voiko se moottori vaan tehdä niinku tommosta, en ymmärrä. Ja toinen juttu, niin mä tutkin akkua, niin katsotaan sitä kohta. Mä veikkaan, että tuosta akusta nyt johtuu, minkä takia me ei saada sitä huippunopeutta yhtään sen paremmaksi. Niin, tosiaan vettähän alkoi tulla silloin jo viimeksi sillä mun testiajolla, eli nyt on eri päivä kyseessä. Ja niin kuin näkee lumitilanteesta, että on lumet lähtenyt ihan mukavasti. Mutta joo, niin toinen asia, minkä mä huomasin, mikä oli erikoinen, niin tuo moottori. Elikkä eilen oli aika kylmä päivä. Ja niin tuo moottori lämpesi mun mielestä enemmän kuin se vanha, saman pitkällä ajomatkalla. Elikkä tämä 1000 wattin lämpesi omasta mielestä vähemmän kuin tää uusi 2000 wattin. Elikkä se on vähän niinku jännä huomio, mutta onhan tää niinku jopa 1,5 kiloa kevyempi tää uusi. Niin totta kai se lämpiääkin sitten eri lailla. Mut semmoista. Et semmonen huomio tuli kans tehtyä. Mutta joo, jatketaan sitä akkuhommaa. Ja tän kaasun tosiaan pitää tarkistaa. Mä en tiedä mikä siinä oli. Tuo moottorikohtainen vaan, mutta se niinku lähti puolesvälissä suurin piirtein vetämään. Sitten pikkasen laittoi lisää, niin ei ollut oikeastaan mitään vaikutusta enää. Et se kaasu on niinku on-off. Tosi niinku mielenkiintoinen. Mutta juu, katsotaan tää akkua. Elikkä tämä akku on Contio Cruiser 2.0 Long Range mallista. Elikkä siinä missä on 2 akkua. Ja tämä on niinku sen toinen akku. Ja tämä tuli siis mulle täysin uutena. Että ei ollut vaan, tai mä tämän käytettynä ostin, mutta ei ollut sillä entisellä omistajalla käyttöikään siihen toiselle akulle, että pärjäs hyvin yhdellä. Mutta joo, täällä on tämmönen juttu, elikkäs, mä nyt tosta otin sen esiin jo. Elikkä täällä on sisällä 40 ampeerin sulake. Ja mitä mä nyt mittasin, niin mä sain tästä pihalle enimmillään 45 ampeeria. Elikkä joko tuolla se BMS rajoittaa, mikä tää akun sisällä on, tai sitten mun kaasukahvassa on jotain vikaa. Elikkä tää kaasukahvahan määrittää sen volttimäärän, mitä menee säätimelle. Eli tänne kaasukahvaan tulee 5 volttia ja täyskaasulla sinne säätimelle pitäisi mennä vähintään 4 volttia. Muistaakseni 4,3 volttia on se normimäärä, että mikä niin on täyskaasu, 4,3 volttia. Ja pitää se nyt tarkistaa, että onko se että meneekö se 4,3 volttia varmasti sinne säätimelle asti sitten. Mutta joo, katsotaan tää akkua nyt tästä vielä. Eli täällä näkyy 60 volttia, 20 ampperituntia, 1200 wattituntia. Tossa on mitat, 60 volttia. Tässä on valmistuspäivämäärä, eli tämä on valmistettu 2021 huhtikuussa. Eli tämä akku on myyty noin vuoden vanhana. Niin tämä on ollut siis ihan uutena ostettu 2022
Oliko se huhti vai toukokuussa. Eli tämä akku on ollut jo vuoden vanha siinä vaiheessa, kun tämä on myyty se cruiseri uutena silloin. Et se kannattaa ottaa huomioon, että se akku voi olla vuodenkin vanha tai vanhempi. Tuolla on maksimilatausjännite. Tuolla on maksimilatausteko 5 amperia. Eli tähän on turha laittaa yli 5 amperin laturia tämmöiselle akulle. Eli se ei ota vastaan sitä enempää. Ja sen mä huomasinkin jo. Mä voin selittää sitä kohta tarkemmin mun uudesta laturista. Mutta juu, tämmönen täällä on. Täällä takapuolella tosiaan oli näitä ruuveja vaan jokunen täällä ympärillä, että nuo vaan pois, niin sai tän auki. Mutta joo, mä kävin tutkimassa nyt se akun valmistajan sivuilta. Se oli tuo Haoyang New Energy. Tuommoinen noin, niin. Elikkä täällä on PMS, joka antaa 35 amperia jatkuvaa ja 70 amperia piikkiä. Mutta sillä oli vaan 40 amperi sulake. Eli eihän tästä voi saada mitenkään 70 amperia pihalle. Tai no riippuu mikä on se hetkeinen teho aika. Että onko se sekunti vai miten paljon. Mutta kumminkin. Eli täältä pitäisi saada kumminkin pihalle se yli sen 35 amperia hetkellisesti. Mutta mä kokeilin pihtimittarilla. Niin mä en saanut ainakaan tällä kaasukahvalla sieltä kun maksimissaan 45 amperia. Että ja se sulake tosiaan kesti vielä 45 amperia. Ainakin hetkellisesti. Elikkä mä nyt tutkin, että onko tässä kaasukahvassa jotain vikaa. Jos ei, niin sitten tuon akun PMS rajoittaa sen antovirran siihen 35 amperiin. No katsotaan nyt se paino vielä, kun mä niin tykkään näitä painoja niin vertailla. Elikkä tämä painaa 7 kiloa. Ja se on jännä, kun näitä akkuja katsoo justiin samanlaisia. Katsoo vaikka AliExpressistä, niin tämmönen 20 amperitunnin akku painaa 4 kiloa. Se ei ole mahdollista. Elikkä se on oikeasti 12 amperitunnin tai 10 amperitunnin akku. Et semmoista, että kannattaa olla vähän varuillaan, kun näitä akkuja ostelee. No niin, tutkitaan sitä kaasukahvaa nyt. Elikkä ja nyt nähdään tästä tuo jännite, mikä tulee täältä säätimeltä kaasukahvalle. Elikkä se on 4,28 volttia, elikkä tuo on aivan oikea. Aivan oikea jännite. Sitten katsotaan, mitä tulee tähän vihreeseen johtoon. Elikkä tuo tulee sieltä tuolta kaasukahvalta tänne säätimelle takaisin. Tämä määrittää sen kaasu. Eli tämä pitäisi olla alle voltin, 0,85 volttia. Kyllä, ihan oikein tämäkin. Ja tässä nyt ei ole mitään vikaa, eli tämä on täysin toimiva niin kuin tähän asti. Mutta meidän pitää nyt tutkia, että miten tuo kaasukahvan kääntäminen vaikuttaa. Eli tuleeko täältä sitten nyt se 4,28 takaisin tänne säätimelle asti, että me saadaan täyskaasu sieltä pihalle. Eli täydet tehot tästä säätimestä. No niin, kokeillaanpas. Eli tää on nyt vähän hankala, eli mitä saa tätä niinku kallistettua näin. Ja samalla käytettyä kaasukahvaa, mutta oho. Eiköhän se onnistu. Elikkäs mä täältä pistänyt kaasua pikkuhiljaa. Pitäis luku nousta jo voltti. Jos me saa 4 volttiin, tää on täysin toimiva.
No joo, elikkä mitä mä tosta voin päätellä, niin mä luulen nyt, että me ei saada nyt ollenkaan tavallaan täyttä kaasua nyt pihalle tällä kaasukahvalla. Se asia nyt on äkkiä selvitetty, elikkä laitoin tämmösen kytkimen tänne, mikä ohittaa tuon kaasukahva. Elikkä kokeillaan. Joo. Kyllä muuten vemputtaa tuo rengas. On kyllä melkoinen tuo renkaan vemputus, mutta joo. Ei lähellekään vemputa kyllä tuo toinen rengas tuolla lailla. Melkosta. Mutta joo, mä käyn testaa onko mitään eroa kun on ohittanut tuon kaasukahvan tuohon ulkopuoleen. No joo, mä kävin vähän testiajoilla tämän kytkimen kanssa. Mutta no se hyöty oli aika minimainen, eli paikaltaan lähti paremmin, mutta mitään muuta eroa mä en huomannut. Ja sekin saattoi johtua vaan siitä, että se kytkimen painaminen on nopeampaa kuin kahvan kääntäminen. Mutta se jännä homma nyt oli, että tää kulki paremmin. Mä pistän tähän seuraavaksi nyt kuvan nykyisestä huippunopeudesta. Ja tuo oli siis alamäkeä, mutta ihan normi ajoasennossa. Eli se meni siinä aerodynaamisemmassa asennossa vähän kovempaa vielä, mutta kummiskin. Eli lähemmäs 60 tällä pääsee jo alamäkeä. Ei ne mitenkään huonosti. Mutta joo, nyt saatiin selville, että se 3,5 volttia riittää tuolta kaasulta sinne moottoriohjaimelle. Elikkä akku. Tämä akku siellä nyt rajoittaa. Eli siellä on nyt 40 amperin sulake. Ja se oli kyllä vähän ottanut osumaa, eli mä vaihoin se uuteen. Eli nyt siellä menee se lähemmäs 40 amperia, mä veikkaan. Mutta se nyt ei meille riitä, eli mä hommaan tähän nyt toisen akku, mikä menee tonne jalkatilaan. Tätä teholaturia mä lupasin vielä mainostaa. Eli tässä meillä on vakio 2 amperin laturi, mikä näiden sähkövempeleiden mukana yleensä tulee. Ja tämmöiselle 20 amperitunnin akulle se latausaika on yli 10 tuntia. Eli se on musta ihan järjetön aika. Että en kyllä voi tämmöistä suositella, jos aikoo joka päivä ajella. Elikkä tässä on tää 6 amperin laturi. Eli tää on 3 kertaa tehokkaampi. Tää on Hydride-merkkinen. 67,2 volttia, 6 amperia max. Ja mä tästä mittasin 5,5 amperia. Mutta mä luulen, että tämä akku täällä rajoittaa. Eli siinä luki, että tää ottaa vastaan maksimissaan 5 amperia. Ja mä nyt mittasin 5,5 amperia. Siitä niin mä veikkaan, että se on se rajoitin siellä. Elikkä mä uskon, että tämä kyllä antaa sen 6 amperia pihalle. Tai mä näin, että se antoi enemmänkin, kun katsoin muiden mittaustuloksia. Ja tämä on kyllä hyvä. Että tätä voin kyllä suositella. Kaikille on erittäinkin hyvä kapistus. Mä pistän linkin tuonne video alle descriptioniin. Tämä oli 3 ja 40 euron väliin toimitettuna. Että ei ollut niinku paha hintana ja viikko meni toimituksessa. Eli tää tuli niinku Euroopasta AliExpressistä. Latausjohto on tämmönen, mikä menee suoraan akkuun. Eli tosi näppärä. Ja tästä ei hirveästi ääntä lähde. Eli tää on niinku suht hiljainen. Itse kyllä tykkää tästä laturista huomattavasti enemmän kuin tuosta vanhasta. Tällä kertaa onkin turha kysyä, että mitä tehdään seuraavaksi. Eli se on nyt tuo akku niin kuin seuraavana ostoslistalla. Eli semmonen, mikä menee tuonne jalkatilaan. Eli tähän tulee sitten 2 akkua, että saadaan varmasti tuo virtapuoli riittämään. Että se olisi niin kuin semmoista seuraavaksi luvassa. Ja tuonne jalkatilaa menevää akkua voisi mulle kaupitella
jos semmoista löytyy ylimääräisenä, eli pistäkää kommenttia. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Jatketaan sitten, kun mä saan toisen akun jostain hankittua. Morjens!